jakso vittoone 20 laatikkoa. 5 viimeistä menee 25 laatikkoa, anteeksi. 5 viimeistä menee jonttuisiin kolmoselle. Sanot jotain? No niin, sieltä taisi tulla jonkunlainen vastaus, eli 25 laatikkoa, 5 viimeistä menee jonttuisiin. Kolmoselle, joka on tässä mukana. Tällä kertaa Labyrinth Black Marded Deacolla on pois annettavana. Ihan vaan sen takia, koska on jakso vitonen. Ja nyt matsi loppu ja nyt lähdetään sitten aukumaan sitä boksia. Heitähän nyt jotain kommenttia. Porukka tietää, että sä oot meillä elossa. No tota... Olen elossa. Pukkoi, niin siinä vaiheessa, kun tulee laatikosta. Ja sit kun... 21. Minulle 5 viimeistä jontulle. Ja... Tietysti teille tulee... Labyrintti. Voin vielä näyttää avaamisen jälkeen, mikä on kyseessä. Hyvin ainakin alko tää availu. No niin, se onka toi yleensä. Huono alku kertoo sitä, että sieltä tulee jotain hyvää sitten. Myöhemmin tietysti näissä laatikoissa ei oo mitään hyvää tällä hetkellä. Joo no, en valita. Kaikki hyvä vaan tän hetken. Jos yhen... Oho, kato, senti oli aika lähellä. Yhen maalireäyksen saa tässä videoaikana, niin... Se... Oliko sulla noin boostit jo aikaisemmin? Ei taja olla. Okei. Okay. Me on yleensä treenannut kaikki pois, mitä me ollaan siellä. Joo. Magic Missile, voisko olla maalattu? Heitä jotain maalia siihen. Jotain maalia. Ei. Treidiin menee. En kyllä tiedä, haluanko treidata, koska nuo aika helvetin paskat nuo renkaat, mitä tuo on. Kaksi paskinta rengasta. Glossy block. Joo, ei tosta ei huomaa niinku yhtään mitään, koska... Just olin sanomassa, että joo, ei kyllä niinku ihan saman näköinen tyyli, mitä tällä hetkellä sulla on käytössä. Joo, pitäis olla vähän erilaiset maalaukset, et sen huomais vähän paremmin. Kato, melkein animus. Nuo renkaat on aika paskaa tällä hetkellä. No. Vähän parempaa, jos sais 19 laatikkoa jäljellä. Ei oo enää kuin 14 ja sit lähtee 5 viimeistä. Jonttu joutuu vielä vähän aikaa oottelemaan siellä. Joo, ei tässä mitään. Tää on mukavaa kattella, mitäs kaikkea sulle tulee. Ei oo. Heittää pelkkää reiriä sieltä, niin... Yks maalattu tai yks maalireäys, ihan sama missä vaiheessa, niin se olisi helvetti. Kyllä tässä alkaa itselläkin toivo hiipumaan, kun kattelee minkälaisia se saattaa näin. Ei, se on... Viime viikolta näki, miten kävi, että en saanut itse yhtään maalattua, ja sit heti kun tulee yhteisölle laatikot, niin sieltä tulee tietysti se maalattu, mutta en valita. Mieluummin, jos mä haluan maalattu, niin mieluummin mä otan sen viimeiseen viiteen, koska mä haluan kuitenkin antaa pois mahdollisimman hyvää kamaa. Taas oli vähän tommonen, että ei tosta kyllä mitään selvää saanut. Joo, noista ei saa, kun mulla on tuo hekset käytössä, niin siinä ei oikeastaan mitkään maalaukset näy.
Funnybook. Kaikki menee treidi. Ensimmäinen maalattu. No niin. Taitaa olla crimson. Punainen. No entä? Nyt tuli yksi maalattu. Lähdetään hakemaan toista. Vähän parempaa tälle. Tällä kertaa. Endor. No niin. Endorkin saat jonkinnäköistä maalausta. Ja siihen löytyy kyllä maalauksia. Auto ei kyllä itse asiassa löydy. En oo aukassa laatikoita. Lone Wolf. Jaha, mikäs tää on? Okei, joku maalaus. Jaa, aika tylsän näköinen. No, sanotaan, että Titanium White, ne on aika hienot. Tai sitten okay. Mustat. Blazer, no. Taas näitä. Jarrut. Boostit. Jälkiä. Vai mitkä? Joo, okei. Okay. En kyllä yhtään katso monta jäljellä, mutta me veikkaan joku 5 laatikkoa vielä jäljellä ja sitten alkaa tulla hyvää kamaa. Kyllä sieltä yksi punainen tulee. Sanotaan, että jos ei tule yhtään... 11 jäljellä. Jos ei tule yhtään punaista tai parempaa, niin me heitän maalatulla animuksen mukaan. Okei. Oho. Heittää sellulle. Joo. Tuo oli kyllä itseasiassa ihan hyvä, et... Oho, kato! Kato, mitäkö jää? Nää on ihan hienot. On. On paljon hienompi kuin se aikaisempi loadit. On, on. Niin. Ihan hyvä vaan, et se meni pitkät spinnerin hoi, koska... mun löytyy niitä tarpeeksi, niin ei enemmän. Ei no, enemmän siis kieltämättä, mutta... Colossi Block, onko taas ihan tavallinen vai onko tota... Tää on taas näitä, mitä ei näy tässä. Aha, no niin. 4 laatikkoa jäljellä ja sit 5 viimeistä. Joo. En tiedä, kannattaako sun toivoa mieluummin sitä, että et saa mitään punaista tai parempaa. Koska maalattu animus taitaa olla 1 vai 2 avaita. Niin. Aika nopeesti nää kyllä menee nää laatikot. No menee. Vasta oli 25, nyt ollaan... Sieltä tuli se... Oho! 25 laatikkoa oli vasta ja nyt ollaan joku pari minuuttia avattu ja ei oo enää kuin... Niin sanoksi, että niistä 5 viimeisestä ei tuu yhtäkään punasta, niin... Juu. Jos et saa niistä sun laatikot yhtään punasta tai parempaa. Niin, sitten... Sä laitat sen, joo, okei. Okay. Joo. Ei huono. Nyt lähtee viimeinen minun laatikko. Ja sitten sen jälkeen. Helvetin tuli. Se on kyllä kiva silleen, jos sä nyt et toivottavasti sais sitä. No, et onneksi saa. Mutta no, heitetään sinua, heitetään sinua. No, nyt lähtee jontun laatikot. Ensimmäistä. Hiljasta on Lone Wolf. No niin. Ei ollut kaukana. Hei, tuolla oli lähimpänä tällä hetkellä. No joo. Maalin reä. Kato, sekin on pärjätty. Oho, no niin. Helvetin hieno. No niin. On niin hienommat kuin ne, mitä minulle tuli. No, mä ehkä sit pilotista tai sit, minkä se saa, niin mä ehkä siitä olisi enemmän tykännyt, mutta ei, en valita. On, no keltaistakin. Saa tulee luonnon, ei tullut. Heti tuli kuitenkin maalattu, mutta toista maalattu. Ei tullut. Ei sentään. Tällä kertaa ei tullut. 3 jäljellä, kyllä. Joo. Ei ole vielä tullut punaista. Mutta on tässä vielä 3 aikaa.
SL4 normaalit ei oo maalatu. Mutta kyllä nuokin vantat ku vantat. No on ihan hienot. Nuo on tollaset. Kaks vielä. Ehkä mieluummin treidaa, kun löytää parempaa kamaa. Niin. Tai tarpeeksi löytää kamaa, niin... Klossutok. Treidaa vaan nää pois kaikki. Painted. Ei. Viimeinen laatikko, ja nyt jos ei tuu punaista parempaa, niin heitetään se maalattua miimus siihen. Juu. Saat välit... Saat valita värin. Nyt kun me aloin selittämään, niin sit sieltä tulikin... tulikin sitten... turbiin sulle. Joo. Eli... mitä sä sait sieltä? Glossy Block, Lone Wolf, Spatter, SLK ja turbiini. Kyllä. Pitäisikö ottaa vielä treidausjakso tähän? Ei oo niin väliä. Sit noita saanut, niin mulla on täällä kuitenkin jonkun verran kamaa. Et jos me otatte treidausjakso tähän vielä. Ota ihmeessä. Nopeesti tästä heittää jotain näitä. Tuosta. Glossy blokki oli sivulle. Joo. Noin. tuo ja sitten alaspäin löytää nopeammin. Siitä. Tuo oli normaali. Nää oli mulle maalatut ja toinen oli sinulle. Noin. Joo. Noin, nyt heittää vielä nuo tohon. Itse asiassa vie tässä kohta. Saitko se yhtään näitä? Mulla ei yhtään niinku, ei minkäännäköistä muistikuvaa. SLK:t mä sain. Siinä, juu. Mut sulla onkin niitä näköjään enemmänkin. Juu, me säästämme. Oho, kato, maalattu sentio. No ei huono. Burn Tienna. Se on... Katsotaan, jos tää löytyy sen verran, että animus lähtee. Ei löydy, ei löydy. Pitäis heittää maala. Eikö tarvi? Se on 3-4 maalattua. Mutta, no, pakko se on heittää. Miten sit sieltä tulee nuo... Mulla on pakko, että mä treenata näitä Halloween kamoja täältä. Vähän naurahti, kun tota... Monoskohan tää nyt oli sulle? 8? Tällä hetkellä 8. Voi hyvä päivä. Ei mulla on varmaan heittää täällä yhtä pois, koska... Nuo on maalattu ja... Ei. Ei oo heittää yhtä pois. Mä olisin toivonut turbiineita, mutta... Joo. Mutta ei tullu. Tietysti se heittää ne pitkät spinnerit siellä. Niin, muuten joo, labyrintti. Tämä on... ...poisannettava... ...esine. Maalaus.